on niin irti naista, ettei niitä paljon lämpene. Missä asut? Missä irrotat ne kaikki jutut? Saisin varmaankin jotain aikaiseksi. Tai sitten en. Niin mä tuun ja vie sut täältä kauas pois. Kauas pois. En mä tajuu, miksen mä vois vie sua täältä kauas pois. En mä tajuu. Kuka sen tajuu?